Vaasan merikaaressa. Tämä on hieno paikka. Siltaa pitkin kootiin viljat jyvät ja vietiin jauhot. Minä olen myllyn tonttu. Olen asunut tässä myllyssä yli 100 vuotta. Tämä on vesimylly. Sen alta menee leviä kuru, joka pyörittää myllyä. Vesi menee täältä myllyn alle. Ja tulee täältä ulos. Tämän kosken nimi on Annalan koski. Koskessa vesi kuohuu voimakkaasti. Sitä on kiva laskeskella veneen. Tässä joessa on paljon kaloja. Ohaukee on tiljolotta, ahaventa, särkkee, kaiken näköistä. Niitä on paljon. Joesta minäkin ongin ruokakalan. Sukellet ja käydään katsomassa, onko niitä kaloja siellä paljon. Oli kun kylmä vesi. Siellähän oli kaloja vaikka kuinka paljon. Mulla on täällä ihan oma poreallas. Kukkat niin kivasti kutittaa ihoa. Ja pesee ihan puhtaaksi. Sitten ruvetaan koskenlaskijoiksi. Maisemat täällä on kauniit. Katsotaan vaikka.
Siinä naapurin kovia talo. Hei, tulkaa käymään täällä. Valokuvaajat, samoilijat, veneilijät ja kalastajat ennen kaikkea. Tervetuloa. Hei hei!